Lähdettiin käymään Chiang Main ulkopuolella maaseudulla tutustumassa luostariin ja sen useisiin temppeleihin, siis buddhalaisiin temppeleihin. Ja tässä näkyy nyt tuommoista maaseututietä. Tässä kohtaa on jo vähän leveämpi tuo tie. Välillä se oli hyvinkin kapea ja meni yksityistalojen ovien edestä ja hyvinkin mutkitellen, mutta tässä on jo vähän sitten leveämpää ja helpommin ajettavaa tietä. Kohta saavutaan luostarialueelle ja valitettavasti nyt luostarin nimi ei ole minun tiedossa, mutta se oli sijainniltaan noin puolen tunnin ajomatkan päässä Chiang Main kaupungin keskustasta. Ja tässä näkyy on vasemmalla tuommoisia vesikanaaleja, niin nämä on hyvin yleisiä tämmöiset kanaalit ja ojat ja muut tässä sadeveden hallinnassa. Niin kuin tälläkin hetkellä täällä on sadekausi menossa, mutta niin kuin kuvasta näkyy, niin aurinko paistaa, mutta aina välillä tulee semmoisia trooppisia sateita ja ne voi olla hyvinkin sitten kovia hetkellisesti ne sateet. Niin sitten nuo kanaalit auttaa tuossa veden hallinnassa. Tässä saatiin jo auto pysäköityä ja sitten näin, että minkälaisessa puussa kasvaa jackfruit-hedelmä. Ihan nyt sitten näin aitona sen tuossa puussa kasvamassa. Ja tässä saavutaan sitten temppelin ja luostarialueelle ja temppelin puutarhaan ja siellä huomiota kiinnitti tämmöiset savesta tai mudasta tehdyt rakennelmat, joissa näytti olevan 3 tasoa, eli en kyllä nyt ihan vielä ole selvittänyt, että mikä näiden tuossa taustalla näkyy nuo ruskeat tuommoiset niin kuin 3-kerroksiset altaat, että mikä niillä oli tarkoitus. Muuten puutarha oli hyvin rehevä ja niin kuin tropiikissa ollaan, niin lämpötilahan oli täällä 30 ja kaikki tuntui hienosti kasvavan. Vesiputouksia ja tämmöisiä uskonnollisia aiheita oli puutarhaan rakennettu useampi. Ja sitten oli myös tämmöisiä vesihöyrykoneita, jotka tuottivat tuommoista hienojakoista vesihöyryä. Ja sen läheisyydessä oli yleensä aina vähän vilpoisampaa. Ja varmaan siitä nuo kasvitkin oli sitten valittu semmoisia, jotka tarvitsee sitä kosteutta enemmän. Tosiaan näitä vesiteemaisia istutuksia täällä oli useita. Ja hyvin semmoinen seesteinen tunnelma oli tuossa luostarin pihalla. Tässä videon taustalla kuuluu tuommoista rauhallista musiikkia, joka luostarialueella soi, eli siellä oli nyt normaalistihan siellä on ilmeisesti hiljaista, mutta tällä hetkellä suruaika on Thaimaassa, niin soitetaan tämmöistä surumusiikkia tai hautajaismusiikkia edesmenneen prinsessan muistoksi. Eli täällähän myös on suruliputus kaikissa julkisissa rakennuksissa, lippu on puolitangossa ja suruaika on ilmeisen pitkä. Kyseinen kuningasperheen jäsen on siis nykyisen kuninkaan nuorempi sisar, joka menehtyi pitkän sairauden uuvuttamana joitakin viikkoja sitten. Suruaika, jos olen oikein ymmärtänyt, niin kestää suunnilleen kuukauden. Joo, tässä edelleen näitä vesiteemaisia aiheita. Ja sitten luostarin alueella, no minullahan ei koko reissussa ole noita pitkiä housuja mukana, mutta yöpuvun housut onneksi löytyivät ja vaimo tajusi ne pakata minulle mukaan, kun tänne lähdettiin. Eli sitten luostarialueella siellä kyllä näkyi sortseihin pukeutuneita ihmisiä, mutta
ohjekylttien mukaan niin oli toivottavaa, että luostarin alueella käytetään pitkiä peittäviä vaatteita, niin minä sitten sortsien päälle laitoin yöpuvun housut, jotka toki oli Aasiasta ostettu, että ne oli aasialaiset. No niin, täällä sitten näkyy tommosia telineitä, missä on pieniä oranssivärisiä kangaspaloja, vähän niin kuin semmosia käsipyyhkeen kokoisia, ja sitten niissä oli paperilapulle kirjoitettuna jotakin. Ja minä sitten mietin, että mitähän nämä vois olla. Niin valistunut arvaus on se, että ehkä ne voisivat olla edesmenneelle prinsessalle jonkinnäköisiä muistokirjoituksia, tai sitten ehkä ovat jotakin rukouslappuja. Tuo oranssi värihän on tuttu muun muassa munkkien kaavuista, ja näin, että täällä oli myynnissä, niin sai ostaa näitä, onko tuo nyt sitten oranssivärisiä tai keltaruskeita kangaspaloja sai ostaa, ja sitten sai myös kirjoittaa niihin noita viestejä ja sitten laittaa noihin telineisiin. Muuten täällä sitten jonkun verran näytti olevan turisteja. Tämähän on siis buddhalainen temppeli, mutta hyvin paljon oli myös uskonharjoittajia. Ja tuossa hetken päästä varmaan näkyy, kun tuolla edessä on sitten suuri kultainen buddha-patsas, niin sen eteen ihmiset asettuivat lattialle istumaan ja rukoilemaan. Toki sitten vanhusväestölle oli olemassa tuoleja vähän tuossa sivummassa, ei ihan ensimmäisessä rivissä. Seinät ja katto ja lattia, kaikkihan on hyvin yksityiskohtaisesti koristeltu, mikä on näissä temppeleissä tyylinä. Jonkun verran, koska tällä alueella oli useampia temppeleitä, niin tämä oli tämmöinen värikäs temppeli, mutta sitten tuossa ihan vieressä oli sitten semmoinen temppeli, jossa oli pelkkää valkoista väriä ja kultaa. Eli näissä värityksissäkin on aina sitten jonkunnäköisiä teemoja, ja sitten ne varmaan näkyy myös niissä temppeleiden nimissä, että saattaa olla, että jotakin temppeliä sanotaan valkoiseksi temppeliksi. Tuossa taitaa vilahtaakin taustalla. Näkyy toinen rakennus, jossa on väreinä valkoista ja kultaa. No niin, temppelikäynnin jälkeen sitten palasin takas etsimään omia sandaaleitani. Ja tietysti nesteytyksestä piti huolehtia. Luostari oli sillä tavalla ystävällinen, että luostari tarjosi myös sitten sokeriruokojuomaa ja semmoisia pieniä naposteltavia riisinyyppejä. Oikein mukava vieras.